Moikka kaikille! Tervetuloa jälleen tänne Charmia keittiöille. Lähestyvän ystävänpäivän kunneksi tehdään helppoja ja nopeita mokkapaloja, mutta mä muovaan tänäänkin sen levyn, sydämen muoto. Eli tehdään tavallinen mokkapalapohja, suklaakakkopohja, mutta ei paistetakaan sitä pellillä, vaan kahdessa eri kakkuvuossa. Mä näytän tuossa kohta vähän vinkkejä sille varalle, jos ei omista mitään kakkuvuokia. Valmistetaan ensin tuo suklaakakkutaikina ihan perinteisellä ohjalla. Aloitetaan vaahdottamalla kananmunat ja sokeri kuohkeaksi vaaleaksi vaahdoksi niin kuin sokerikakkupohjaa tehdessä. Tässä vaahto on tarpeeksi jämäkkää. Sitten sekoitetaan kuivat aineet keskenään ja lisätään ne tänne joukkoon vuorotellen maidon kanssa. Tätä taikinaa voi sekoittaa yleiskoneella tai sähkövatkaimella, mutta kannattaa käyttää kaikista hitainta moodia. Sitten tänne joukkoon lisätään vähän vaniljaa. Tämän voi korvata vaniljasokerilla. Ja lopuksi joukkoon lisätään sulavoi ja sekoitetaan seostasaiseksi nopeasti. Tällä tavalla tulee kaikista kuohkeen ja nätein piirakkapohja. Vuorataan kakkuvuokien pohjat leivinpaperilla ja voidellaan reunat. Kaadetaan taikina vuokiin, tasoitetaan pinta ja paistetaan kakkuja 175 asteessa noin puoli tuntia. Pellille tehtyä mokkapalapohjaa paistetaan 200 asteessa 15-20 minuuttia, mutta tämmöisiä pienempiä kakkuja kannattaa paistaa vähän matalammassa lämpötilassa, niin ne ei pääse kohoamaan keskeltä liikaa. Nyt olisi tärkeää, että tämän neliövuon sivu on tämän ympyrävuon halkaisijan kokoinen, eli tämä mun neliövuoka on 20 kertaa 20 senttiä. Ja tämä ympyrävuoka on 20 senttiä halkaisijaltaan. Jos ei omista just tämän kokoista ympyrävuokaa, niin voi tehdä sitten taikinan vähän isommassa vuossa ja leikata sen pienemmäksi. Jos ei omista neliön muotoista kakkuvuokaa, niin voi käyttää mitä tahansa uunin kestävää astia, joka on suunnilleen tämän kokoinen. Jos ei omista mitään kakkuvuokia, niin sen taikinan tietenkin voi paistaa uunipellillä ja leikata siitä sitten vaikka sydämen muotoisen palan. Mutta sitä varten kannattaa sitten piirtää leivinpaperille sabluuna, jotta se on helpompi leikata. Tästä tietenkin jää vähän hukkapaloja, että näitä kahta vuokaa käyttämällä saa just oikein kokoisen sydämen ja siitä tulee näteimmän näköinen. Täällä on kakkupohjat kääritty kelmuun, ettei ne kuiva, ja aletaan nyt sitten muovaamaan meidän sydäntä. Kakkujen pintaa voi vähän tasoittaa sahalaitaisella veitsellä, mutta se ei ole välttämätöntä. Olisi kuitenkin ideaalia, että nämä molemmat kakut on suunnilleen samankorkuisia. Leikataan pyöreä kakku kahteen yhtä suureen osaan, niin saadaan kaksi puoli ympyrää. Asetetaan nämä neliökakun sivuille, niin tadaa, meillä on sydänkakku valmis, näin helppo ja nopea. Tätä pohjaa voi vielä vähän kostuttaa, mutta se ei ole välttämätöntä. Sitten seuraavaksi valmistetaan meidän mokkapalakuorrute, eli sulatetaan voita, lisätään joukkoon tomusokeria, kaakaojauhetta ja vaniljasokeria. Sekoitetaan näitä vähän keskenään ja sitten ne joukkoon lisätään vähintään 5 ruokalusikallista vahvaa kahvia. Jos kuorrute on liian jämäkkää, niin lisätään vielä kahvia ruokalusikallinen kerrallaan, kunnes koostumus on sopiva. Mä lisäsin muistaakseni yhteensä 8 ruokalusikallista kahvia. Sekoitetaan tämä tasaiseksi massaksi. Kuorrutteen pitää olla helposti levittyvää, mutta ei ihan luirua, koska muuten se valuu kakun päältä pois ja etenkin noihin saumakohtiin. Kuorrutteen pitää kuitenkin levitä ihan vaivattomasti, siihen ei saa jäädä tuommoisia huippuja. Tästä ei kuitenkaan kannata tehdä niin löysää, että se levittyy ihan itsestään. Sitten nostetaan kuorrute kakun päälle ja levitetään se tasaiseksi. Ei haittaa, vaikka tuota kuorrutetta vähän menisi tuonne reunoillekin. Tämä mun kuorrute on sen verran jämäkkää, että se kyllä pysyy tässä pinnalla hyvin. Tämä itse asiassa jähmettyy yllättävän nopea, joten tämän kanssa saa olla aika ripeä. Sitten koristellaan kakku vielä teemaan sopivilla nomparelleilla. Mä en suosittele käyttämään aivan älyttömästi erilaisia koristeita, muuten tästä tulee joulukuusen näköinen. Vähemmän on yleensä enemmän. Ja näin on söpö, nopea ja helppo sydän mokkapalakakku valmis. Seuraavaksi mä haluan kertoa tarkemmin laatikostojen lisävarusteista, joita Charmialla on valikoimissa. Heiltä löytyy muun muassa upeita puulokerikkoja ja telineitä. Näitä löytyy eri koossa. Lisäksi tuonne laatikon pohjalle voi asettaa pohjamaton. Näiden lokerikkojen ei tarvi olla ihan vieri vieressä. Tänne väliin voi jättää tilaa ja niihinkin voi laittaa sitten tavaraa. Näissä matalissa jakajissa ei ole pohjaa, mikä on tosi kätevä, koska se pohja yleensä vaan syö tilaa tuolta lokerikolta. Nämä puutuotteet on kumipuuta ja ne on öljytty kertalleen. Tämä maustetelin on aivan ihana. Mä itse tarvisin näitä itse asiassa 2 kappaletta. Mausteethan olisi hyvä säilyttää laatikossa, ei esimerkiksi lieden yläpuolella, koska siinä ne kerää kosteutta ja paakkuuntuu. Lisäksi Charmialta löytyy vähän korkeampia laatikoita, jotka on kivoja tilanjakajia. Nämä on helppo nostaa laatikosta pöydälle,
ottaa sieltä tarvittava ja sitten ne nostetaan takaisin laatikkoon. Näin laatikko on myös helppo pitää puhtaana. Täältä löytyy myös tämmöisiä ylisöpöjä pieniä laatikostoja, jotka mahtuu pieneenkin tilaan, mutta näihin mahtuu kuitenkin yllättävän paljon tavaraa. Täältä kattilalaatikosta mä haluan erityisesti nostaa esiin kattilan kannet. Mulla on ollut aina näiden kanssa suuri ongelma. Ne ei nimittäin mulla ole ikinä mahtunut pystyyn, enkä mä oikein haluaisi pinota niitä päällekkäin. Mutta tämmöinen yksinkertainen puulaatikosto auttaa tässäkin tosi paljon. Ja kun keittiön laatikoita suunnitellaan, niin kannattaa ottaa huomioon, että niissä on varmasti tarpeeksi korkeutta kaikille tavaroille. Tästä kaapista mä haluan näyttää nopeasti tämän hauskan ulosvedettävän lisäosan. Supernäppärä. Monesta keittiöstä löytyy se metallinen kulmakaruselli, mutta se ei ole yhtä hyvä. Tämän kanssa ei tarvi yhtään kyykistyä. Ja viimeisenä mun on vielä pakko näyttää tämä hauska kaapin lisäosa. Tämänkin voi vetää ulos täältä. Tähän voi tehdä vaikka aamiaisnurkkauksen. Tosi helppo käyttää. Musta toi on jotenkin supersöpö. Mä todennäköisesti laittaisin tähän jotain yleiskoneita tai taikinakoneita. Mä käytän niitä sen verran paljon, mutta mä en halua, että ne on kuitenkaan pöydillä esillä. Kannattaa tiedustella näistä lisää lähimmästä Charmia myymälästä. Näin on meidän sydänkakku valmis. Oikein ihanaa ystävänpäivää kaikille. Nähdään pian taas. Moi moi!